Mä oon Piritta Porttaan ja nämä 2 runoa on mun syyskuussa julkaistavasta esikoiskirjasta nimeltään Kun enkeli myöhästyy metrosta. Trivial Pursuit. Jotkut heistä päättävät opiskella vuosia alalle, jota vihaavat. Aava ja Aarre vain maleksivat ja kuuntelevat vanhoja vinyylejä, mikä osoittaa vaihtoehtoisuutta. Lukulomalla heillä on aikaa. Keskiviikkoisin ja viikonloppuisin Aava ja Aarre pelaavat Trivial Pursuitia ja vetävät pohjia. Aaronkin on usein mukana, Sade ei. Tuuli tulee joskus, kun sillä on vauhti päällä ja silloin se on hauska kuin hattarakone. Tai pilaa vastausten sanamuodosta nipottamisellaan koko pelin. Mä en tiennyt moniakaan vastauksia, sillä kysymykset olivat aika vaikeita Trivialissa ja elämässä. Lopuksi he päätyvät aina keksimään omia kysymyksiä, kuten mitä tarkoittaa italian kielen sana mona. Siitä seuraa ammattimaisen viivasuoraksi käärityn sätkän mittainen keskustelu Leonardo da Vincin taiteellisista motiiveista. Valmista tupakkaa Aava ja Aarre eivät juuri polta. Siihen on varaa lähinnä silloin, kun ollaan tuotu viikingiltä kartsoja ja myyty osa voitolla. Tai kerätty maasta ja turkiksista jämiä, joskus tuurilla aika pitkiäkin. Parhaita jämäratsioita ovat keskustan trendiyökerhojen edustat, sillä siellä juhlioilla on varaa jättää jopa puolet tupakasta polttamatta. Myöhemmin illalla Aava ja Aarre menevät Aaronin ja Sateen papereilla pubin Ruusuun, joka yrittää olla hieno pitämällä 20 vuoden ikärajaa. Sieltä Aava päätyy erilaisten poikien koteihin. Vaaleiden, tummien, pisamaisten, romu- ja autoja ajavien, kivojen ja kusipäiden, niidenkin, joiden kämppä on jo itse vuokrattu vanhempien tai sossun rahoilla. Aarretta ei haittaa, vaikka se jää yksin Aavan katoamistemppujen jälkeen, sillä Aarre rakastaa lukemista. Aavaakin omalla tavallaan. Heille ei tule mieleenkään, että nuoruus voisi joskus loppua. Se on mielentila, ei ikä, he sanovat. Niin kuin nyt nuorten kuuluukin sanoa ja vetävät sätkiään poskensa lommoille. Mä en aio koskaan kasvaa aikuiseksi, Aarre sanoo vielä kaiken varalta. Ei Faijakaan kasvanut. Mä mietin sun faijaa. Aamuyöstä kotiin palaamassa, rakkaimpiaan hakkaamassa. Aarre ei välitä isänsä keskenkasvuisuuden haittapuolista, sillä Aarre rakastaa lukemista. Silloin ei kuule eikä näe. Tuntee kyllä tunteita, mutta ei omiaan. Aarteen luona on rentoa. Aarteen luona on rentoa, koska sen äitikin on alkoholisti. Niillä saa polttaa sisällä ja kahviin kaadetaan helvetin punaista maitoa. Ja niin paljon enkelinvalkoista soljuvaa sokeria, että se narskuu hauskasti hampaissa niitä tuhotessaan. Ksylitolin ei ole varaa, saati kiinnostusta. Sossun maksupäivinä Aarteen äiti ostaa Aavalle ja Aarteelle kaljaa. Ja jos heillä on varaa, niin he ostavat Pirkolle. Mutsis on ihana oikeesti. Rakastaa lapsiaan sellaisena kuin ne on ja muakin omalla tavallaan. Sade on ehtinyt jo sukuperinteiden mukaiseksi lääkäriksi, joten Pirtuakin on. Sade juo 3 kertaa päivässä itse puristamansa luomuporkkana tai luomusellerimehun, eikä vessassa ravatessaan huomaa, kun Aava ja Aarre kaatuvat pirtupullon vettä tilalle. Ärsyntyy vain siitä, että Aava tuo krapulanälkäisen Aarteen syömään kaikki vehnänoraspelttileivät. Muistaaks miten se suuttui, kun me sanottiin, että ne maistuu ihan kananpaskaselta rairuoholta. Mutta tarrassahan nyt menee alas mikä vaan. Ja juomaan Aavan ja Tuulin kokikset, joita he eivät saisi juoda. Niin, kamalan epäterveellistä. Hui. Voi Sade raukkaa, kun sitä hävetti niin kovasti kokiskauppakärryissä. Sateella oli Aavan ja Tuulin huoltajuus, mikä kiinnosti sitä lapsilisien verran. Nyt Sade yrittää saada Aavaa ja Tuulia töihin ja luulee pystyvänsä vaikuttamaan asiaan. Yksi harvoista jutuista, mistä me oltiin Tuuli, ja tietysti sun myös kanssa samaa mieltä, oli se, että töissäkäynti sopii paremmin niille, joilla ei ole muuta tekemistä. Ja äidin perintörahoilla ja Sateen palkallaan eleli ihan ok, varsinkin kun mutsis oli aina valmis jakamaan vähästään.
Tosin Tuulille töissäkäynti olisi tuonut hyvää perspektiiviä elämään. Sillä olisi ollut ilmettäkin vaikka rappusiivoojaksi. Luuttumaan lattioita edes takaisin ja katsomaan vierestä, kun joku räkäinen raksamies jättää sahanpuruset kengänjäljet kosteena kiiltävään lattiaan. Siinä duunissa ei olisi kestohymyä vaadittu. Just hyvä homma Tuulille. Aarre aikoo rikkaaksi itseoppineeksi ja etsiä samalla minuuttaan, joka on vielä epäselvä. Mikä tietysti kuuluu nuoruuteen sekin. Mulla ihan särki päätä, kun mä ihailin sun rohkeutta ja mietin, miten itse skippaisin koulut. Idols ja ehkä missikisatkin houkuttelivat jonkun verran, mutta niihin olisi pitänyt laihduttaa, mikä on aivan helvetin kypsää puuhaa. Aarre ei vielä tiedä, että isona hän todella tienaa itseoppineena hetken hyvin. Putkimiehinä pätkätöissä, pimeänä ja ulosottoon, silloin kun ei ole putkimiehen putki päällä. Kiitos. Hämmästyttävää.